Yes, tervehdys vaan, se on Mikkis täällä ja tämä video on tehty yhteistyössä Pressiksen kanssa ja tosiaan me Pressiksen kanssa tehdään tätä videoita, missä mä puhun mun mielestä tärkeistä asioista mielen hyvinvoinnin kannalta ja tänään puhutaan kavereista. Tämä on mulle tosi tärkeä aihe ja varmasti monelle mulle teistä. Niin miksi mun mielestä kaverit on mielen hyvinvoinnin kannalta tärkeitä on se, että mulla ainakin kaverit on semmoinen, että mihin voi aina tukeutua mitkä tsemppaa on mua aina, jos mä tarviin sitä tsemppiä nostaa mut jostain kuopasta, jos mä menen elämässä tosi surkeasti, Öö, jakaa mun kanssa mielipiteitä, viettää mun kanssa aikaa ja suoraan sanottuna mä miettiä, että mitä negatiivista kavereissa on, niin mä en keksi mitään. Mun mielestä ka hyviä kavereita ei voi koskaan olla liikaa. Se on mun mielipide tähän asiaan. Ja tota, mitä, öö, mitä tota mä teen, mä pidän kaverisuhteita yllä niin kuin ihan perusarjessa, niin mä yritän kysyä mun kavereilta säännöllisesti, että hei, mitä teille kuuluu, mitä ootte ajatellut tehdä, onko jotain lomasuunnitelmia, onko jotain muuta tiedossa, ja kysellä tälle, ja ainakin mulle tulee tosi hyvän mieli, jos joku kysyy multa, että hei, mitä sulle kuuluu, Mikkis? Miten sulla menee? Mitä on tiedossa? Mulle tulee ainakin sitä hyvä fiilis, ja tästä syystä mä myös tehdä näin mun kavereille, tehdä tehdään samaa mun kavereille. Eli kuten mä aikaisemmin on sanonut mun katsojille, että mä yritän olla ihmisille semmonen, mitä mä toivoisin, että he on mulle. Eli tää on mun semmoinen pieni, pieni semmonen vinkki tai mielipide asiaan. Ja tota, mitä mä teen tosiaan, että mä pidän näitä kaverisuhteita yllä, niin mä tsemppaan kavereita, jos heillä menee huonosti, mä yritän nostaa heidät sieltä kuopasta ylös, öö, tehdä heidän kanssa asioita, mitä he haluaa tehdä, mitä mä haluan tehdä, jakaa mielipiteitäni ja näin poispäin. Ymmärrätte varmaan jutun, jutun juonen. Tästä syystä mun mielestä, niin kun, tai tämmöiset asiat pitää sitä kaverisuhdetta yllä, että kysellään toisten kuulumisia ja tsempataan toista. Ja tota, mä haluaisin ottaa teille pienen haasteen, pienen pähkinän tähän, että miettisitte, että mitä se asioita, te olette tehnyt teidän kavereille, tai teidän kaverit on tehnyt teille, mikä on niin kuin piristänyt teidän päivää, auttanut teitä suuresti, antanut teille sellaista positiivista vaippia elämään, öö, Miten mitä tämmöiset olette tehnyt? mulle, tää, kun mulla oli vähän aikaa tosi paha masennusjakso, niin mun paras kaveri, jonka mä tuntenut noin 20 vuotta, toi mulle pienen paketin, jossa oli semmoinen tosi tsemppaava viesti. Mä voin joskus näyttää tämän teille jossain streamissa tai jossain. Se on rivustettu mun seinälle itse asiassa tosi tempaava viestiin Sitten mun kaveri tuoda sinne mun lempparikahvia, semmoista kuin Starbucksin semmoista kafelatte kahvia. Ja sitten vielä 20 euroa, että hei, vie suvi syömään kotipizzaan lounaalle. Ja itse mulle tuli hyvä fiilis tästä viestistä. Mä en muista kuskaan, että joku mun kaveri olisi tehnyt mulle näin. Se, Temmottien teon, joka olisi auttanut mua niin paljon, että niin on mulle niin hyvän fiiliksen. Niin tässä on teille haasteet. Miettikää, mitä te olette tehneet teidän kavereille. Ja jos te, teille ei tule mieleen mitään, niin pitäisikö teidän kokeilla tehdä jotain. Mutta tämmönen video oli tällä kertaa. Kiitos suuresta, että katsoitte tämän koko videon. Nähdään ensi videon parissa. Se on Mikkiksen puolesta. Heipä hei. Heipä hei.